niin ryyve. Tämä me... Niin mulla oli... Joo, okei, joo. Mä tänään tehdään toppu... Vaikka mä oon tän Dino-mieheltä, mutta ei se mitään. Nyt katsoisin tähän se... tietä. Niin... Top 3 ärsyttävintä asiaa mun mielestä Growtopiassa. Ja mun. Olisiko täällä semmoista noboa? Niinku tossa, ostan VL. No, yksi, ostan VL. Niin ärsyttäviä. Ja sitten joskus noobit, onko noob? Ja noi noobit, millä ei iditetin tuo. Ja sit toi on silleen, onko noob? Toi on yksi asia. Onko noob ja ostan VL? No niinku noobeihin liittyen asiaa. Mikä liittyy noobeihin. No. Nyt tuokin, myyn VL. Ja ne kertoo sitä vaan kun noobit koittaa ostaa VL. Niin se oli ensimmäinen asia varmaan Growtopiassa. Mennään toiseen. Tämä ei ole missään järjestyksessä, mutta ekana millä on tämä maa, mitä nämä tekee täällä. Esim. Katsotaan. Ranketaanpa yhtä tyyppiä vaikka. No ei jaksa. Mutta Leossa ei ole semmonen. Esim. Nämä. Jotkut. Sekin on meilläkin varmaan sama. Niin kato. Niin, alaksi. On niin vammasta. Ja ärsyttävää. Nyt ottaa Growtopia ihan liian tosissaan. Eikö otakin? Ihan liian tosissaan. Niin, siitä mä en yhtäkkiä se oli toinen. No niin, kolmantena on. Kaverin mielestä ja minun. Niinku oikeesti. Spämmerit on tässä samassa. Spämmeritkin, koska ne tekee sitä spämmiä ne huuttuu. Sitten. Ja sitten. Nämä, jotka ostaa vielä nämä. Kattokaa vaan spämmereistä. Miette niitten sisälle. Mä koitan ostaa vaikka niitä tienydevileitä. Niin mä en voi ostaa vaikka. Mä kirjoitan vaikka. LOL. Se ei edes näy. Ja sitten joku nuubi, että tuu mun maahan. Se on the loppugame. Etsitäänpä yksi täältä. Jotka tykkäis tästä videosta. Ei, emme vielä meidän pitää etsiä se. Siis, jos tykkäsitte, niin... Paina kalikea, mutta se... Ja tilausnappia. Jos täällä joku sanoo. Myyn Minecraft. Minecraft. Olitko sanomassa Minecraftia? Tai joku sanoo, että myyn Minecraft. Minkä? Minecraft. Minecraft. Joku Minecraft. Ja giveaway isoja. Suomi. Esimerkiksi vaikka sanotaan menkää Suomi aloitus. Häh? Suomi aloitus. Ja sitten menkää sinne, siellä on iso giveaway. Ja täällä ei ole mitään. Missä? Suomi aloituksessa ei ole giveawayta. Mikä se on? Että se, niin, onko se ove ja sitten siitä, ja siinä on jotakin kamaa. LOL! Täällä ei ole mitään, tää ovnille on kuitannut. Katsoppa, ei oo missään. Tää video oli tässä.